Uusloft on erilainen vaihtoehto kerrostaloa hakevalle henkilölle. Huoneisto on rakennettu muuttovalmiiksi lukuun ottamatta keittiöitä ja huonekorkeus on muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta aina sen 3 metriä. Asunto luovutetaan ostajille ilman mitään väliseinäratkaisuja ja kylpyhuoneet ja mahdollisesti sauna, mikäli sun asunnossa semmoinen on, niin ne on valmis rakennettu. Päädyttiin tällaiseen loft-tyyppiseen asuntoon sen takia, kun ollaan aina haluttu vähän tällaista rouhempaa ja korkeata tilaa. Tärkeintä tässä asunnossa, kun tähän päädyttiin, on tämä alakerta. Tämä näyttää hirvittävän paljon isommalta, koska tämä on näin korkea. Loftissa on se hyvä puoli, että asukas voi itse tehdä tässä sen näköisen kuin haluaa. Aluksi laittaa esimerkiksi pelkät lattiat ja keittiö kuntoon ja sitten vuosien varrella tekee siitä eteenpäin niin kuin haluaa. Pääsee todella edullisesti siihen kiinni, siihen kämppään. Ja saa oman näköisen. Eken Loft-asunnot on rakennettu sillä ajatusmallilla, että me halutaan ihmisten pystyvän itse vaikuttamaan niihin omiin tilaratkaisuihinsa. Jos sun elämäntilanne muuttuu tai tarvitset väliaikaisesti lisää huonetilaa, niin parvi on loistava ratkaisu siihen. Tulevaisuudessa muuttaa nimenomaan parven käyttötarkoitusta aika useasti. Voi olla, että tulee lapsenlapsia, niin siinä on kiva tehdä kaikkea pieniä soppeloita. Näiden asuntojen fiilis on ihan eri kuin perinteisten uudiskerrostalohuoneistojen. Mä en ole ikinä ennen rakastunut asuntoon. Tähän asuntoon mä olen rakastunut.